Moi, tässä on Gas Lipstick, Hallattaren rumpali, ja sinä katsot Kaos TV:tä. No niin, morjesta vaan kaikille Kaos TV:n katsojille. Me ollaan täällä ravintola Ilveksessä tänään Helsingissä, ja meillä on täällä Gas Lipstick Hallatar-yhtiöstä vieraana. Morjesta, moi, moi. Mitäs sun kesä on lähtenyt kaiken kaikkiaan käyntiin? No kiireistä on ollut tietenkin. Meidän tuli Hallattaren kanssa tuli ensimmäinen video Mirrors, ja sitä nyt ollaan lanseerattu, ja on tehnyt jonkun verran haastatteluja ja on ollut jonkun verran kiireistä. Kiireisempää kuin mitä mulla on ollut 2 vuotta. Mulla on ollut pari vuotta taukoa. No tosiaan Hallatar on tämän haastattelun homman nimi, niin mistä alun perin kaikki lähti liikenteeseen tuon projektin kanssa? No syyhän on varsin ikävä, koska meidän kitaristi Juha Raivi on parempi puoles kuin menehty tuossa vuosi sitten syöpään. Alea menehtyi ja sitten Juha koki, hän sanoi, noin kuukausi tämän jälkeen koki, että hän pitää ottaa kitara käteen ja alkaa kirjoittaa musiikkia. Ja hän alkoi tekee niin kuin Alea heille biisejä ja huomasi viikon jälkeen, että hän on kirjoittanut koko levyn. Ja sanoi, että hän oli ihan transsissa viikon verran ja kirjoitti ja nauhuri pyöri ja täysin, että viikon jälkeen koko levy oli niin kuin kirjoitettu. Että tämä on tavallaan tämä niin kuin aihe, minkä takia levy on ylipäätänsä tehty. Ja tässä on siis käytetty pelkästään Aleahin sanoja ja runoja. Eli tavallaan tribuutti Aleahille. No kuinka sä itse niin kuin päädyit siihen mukaan? Kysykö se sulta, että haluatko tulla ja sitten sinä ilmoitit, että ilman muuta vai miten tämä niinku käytännössä meni? Ja minkälainen rooli sulla itsellä on ollut niinku rumpuihin liittyen tuolle levylle? Erittäin hyvä kysymys. Vastaus on hyvin yksinkertainen. Juha soitti mulle. Mä olen tunnettu siis Juhan kanssa yli 10 vuotta. Ja Juha soitti mulle sitten tuossa vuosi sitten ja sanoi, että hei, että hänellä olisi niinku levyllisen verran tavaraa valmiina biisiä, että haluatko tulla levylle soittaa, johon minä sitten vastasin kuulematta nuottiakaan. Yhtäkään biisin ollut kuulemassa, että ilman muuta tuun, koska vastas oli helppo, koska Juha on ollut yksi mun suosikki säveltäjiä jo niin kuin monen vuoden ajan, on hirveä suolatesan fani ja tiesi, että kuulematta voi sanoa joo, koska musa tulee olemaan tosi hyvää, siis ihan huikein hyvä, sen mä tiesin. Ja sama oli ilmeisesti kai Tomin kanssa, että Tomi vastasi myös heti, että joo, totta kai, kuulematta nuottiakaan. Ja siitä rummusta, niin tämä on siinä mielessä vähän semmoinen hassu, miten me tämä ollaan ääntetty. Meillä on yhtään semmoista hetkeä, että koko bändi olisi ollut samaan aikaan studiossa. Okay. Kaikki on äänittänyt omat osuudensa eri studiossa. Eli mä äänitin rummut tuolla Sonic Pump Studiossa, mikä on loistava soundinen studio. Ja Juha äänitti omat kitarat, bassit ja synät kotona. Ja laulut on äänitetty sitten ton Jaan Peuhun, joka miksasi meidän levyn, niin hänen studiolla. Okay. Mutta ja bändi ei ole treenannut vielä kertaakaan. Eli suoraan studioon, vaan me ollaan ammattimiehiä, ei tarvitse treenaa. Me ollaan sitten treenattu kotona ja rummut sovitettiin silleen, että mä saan Juhalta versiot kaikista biisistä, missä oli konerummut, mitkä Juha oli sitten ohjelmoinut. Ja mä sitten sovitin jokaisen biisin ja tein treenikämpällä, kuvasin videolle drumcamin uusista rumpusovituksista. Okay. Ja lähetin sitten, miksasin kotona, mä sain sellaiset versiot, missä ei ollut rumpuja, johon mä sitten liitin mun videokameralla äänittämät uudet rummut ja sitten lähetin Juhalle takaisin ja Juha okeijas sitten heti. Ja et sille mä oon niinku yksin treenikämpällä ne sovitellut. Mutta sulla oli kuitenkin rooli niiden rumpujen teossa, että ei tavallaan kaikki ei ole ollut täysin valmis pöytä, mihinkä oot mennyt soittamaan, ei, vaan sulla on ollut tavallaan oma panoksesi niiden rumpujen teossa. Okei, totta kai. Jonkunnäköinen raami, minkä mukaan on mennään. Kyllä, ja pyrin myös kunnioittamaankin aika pitkälle niitä Juhan alkuperäisiä ideoita, mutta muutin jonkun verran kuitenkin, tietenkin. Okei. No tosiaan sä mainittikin tuon Mirrors-videon, niin mitä sä voit itse kertoa meille tuosta videosta kokonaisuudessa? Oliko siinä joku niinku tietty syy takana, minkä takia päädyttiin julkaisemaan video just tästä biisistä? Se on
ideana kai, miksi juuri Mirrors on, ja eikä pari muuta, siinä on pari muuta biisiä, jotka on, sanotaanko, enemmän radioystävällisempiä biisiä. Yeah. Me päädyttiin tähän Mirrorsiin, koska tämä on melkein, niin kaikista niin kuin HC:n Doom-biisi, mitä levyllä löytyy. Okay. Päädyttiin, että laittaa heti luukurkku ihmiselle, että ihmiset ymmärtää heti, että tämä oikeasti on Doom-bändi. Niin, okay. Että lähdetään niin kuin semmoisella vähän rankemmalla biisillä liikenteeseen. Että seuraava biisi saattaa olla semmoinen vähän melodisempi biisi. Okay. Mutta katsee nyt jää nähtäväksi sitten. No tosiaan, sähän oot kans uras aikana soitellut Himissä ja nyt tää, ja sulla on ollut HC-bändiä ja punkkibändiä käsittääkseni, niin mikä sulla niinku itselle on näistä genreistä kaikista lähimpänä sydäntä? Onko se nimenomaan tämä tämmönen duumahtavampi paahto vai? No on, sekin, mutta sanotaan, että mun historia alkaa oikeastaan HC-punkista. Mä oon synnyn aikoinaan Eskilstynässä Ruotsissa. Ja perustuin siellä mun ensimmäisen HC-bändin 81. Et siitä mä oon niinku lähtenyt HC:n kautta. Sitten tuli myöhemmin speed, thrash metal ja death metal. Joo. Ja sitten oli Himi tuossa välissä. Ja tuossa kun sitten päädyin lopettamaan Himissä, niin yksi idea ja yksi syy oli se, että mä halusin taas palata vähän juurilleni. Joo. Ja mä halusin taas alkaa soittaa metallia. Ja mun idea oli, että mä alan soittaa taas thrash metallia. Okay. Ja speed metallia mättöä. Mutta asiat menee välillä vähän eri lailla kuin suunnittelee elämässä. Eli mun piti alkaa tosiaan soittaa mättöä, speedia, thrash metallia. Mä päädyin soittamaan 3 doom metal bändiä. Eli täysin vastakohta. Niin. Eli mulla on Hallatar. Sitten mulla on toinen bändi, mistä ei saa hirveästi jutella, koska bändillä ei ole vielä levydiili. Levy on äänitetty jo, okay. Ja me odotellaan, tässä nyt säädetään levytyssopimusta, jutellaan edennäisten pääsiä saksalaisten levyyhteyden kanssa. Joo. Mutta sen verran voi paljastinkin jo, että bändi on Göteborgista. Okay. Ja se on uusi bändi, minkä nimi on We Sell the Dead. Ja siinä on 2 jätkää isoista ruotsalaisista bändeistä. Mutta enempää en voi paljastaa. Mua on kielletty puhumasta enempää tästä ennen kuin jossakin vaiheessa tulee levyyhtiön virallinen niin kuin julko tai press release. Niin, okei. No mä olinkin kysymässä sulta haastattelun lopuksi, että miltä näyttää sun tulevaisuus niin kuin muiden bändien suhteen, mutta tuossahan nyt tuo tulikin jo aika pitkälti. Se on se, joo. Ja sitten, sitten meillä on Juhan kanssa, ollaan jo säädetty tuossa 3-4 vuotta taas sitä toista doom metal -bändiä. Niin mä oon sitten kirjoittanut 1/2 biisistä. Se on taas enemmän semmoista Candlemass Heaven and Hell -tyyppistä kamaa, missä on niinku melodinen laulu. Okay. Ja siinä on kova lauleja, mutta en paljasta siitäkään vielä enempää. Mutta siis 3 doom metal -bändiä mulla on tällä hetkellä. Okei, okay, eli projektia pukkaa nyt sitten jälkeen, kun on aktivoiduttu. Kyllä joo, ja sitten tosiaan mullahan on ollut pitkään kanssa semmoinen HC-bändi kuin Ääritila, missä on legendaarisen Riistettyjen lauleja Lateri. Ja niin sen kanssa nyt kans vissi olla jossakin vastaan säännittämässä jotain lisää. Okei, eli nyt on tavallaan ilmeisesti 2000, muistaakseni 15 tammikuussa sulla loppu ne Himitouhut. Ja sit sulla on ollut sen jälkeen käsittääkseni jonkunmoinen paussi, että kapulat on ollut naulassa, eikö näin? Mä tein semmoisen tietoisen niin kuin päätöksen, että nyt otetaan niin kuin täysin etäisyyttä koko hommaa. Mä en koskenut kapuloihin 1,5 vuoteen ollenkaan. Okay. Kunnes sitten ruokapöydässä eräänä päivänä sormet alkoi napsaamaan silleen, että aha, tämä on sen merkki, että nyt keho haluaa, että mennään kuule, jatka taas takaisin kämpille. Ja sitten raahaudun kämpille ja on treenannut tosi kovaa sen jälkeen. Että. Ja sitten tuli just tämä Ruotsi-bändi ja tämä Hallatar ja noin pois päättää. Kyllä tässä kovasti tehdään ja ollaan palattu juurille siinä mielessä, että musa on niin kuin rankempaa. Niin. Meillähän on semmoinen vanha bändi, lähes 20 vuotta vanha bändi kuin Bendover, minkä kanssa me ollaan nyt aktivoiduttu. Mehän soittiin Tuskassa viime kesänä ja sitten oli semifinaalissa yksi keikka. Me ollaan sävelletty tuossa niin kuin kaikessa rauhassa Tuskan jälkeen levyllisen verran tavaraa nyt. Okay. Et mä oon kanssa siihen kirjoittanut 4-5 biisiä, että ne on muuten valmis, pitää äänittää vielä 3 biisin laulut ja bassot. Sitten levymateriaali olisi niin kuin valmiina. Sitten me yritetään tietenkin kaupata jollekin levyyhtiölle, saas nähdä. Tyyli on muuttunut vähän. Seikan levy oli vähän semmoinen
sanoisinko vähän tyylitön, että siinä ei oikein ollut sitä varsinaista tyyliä. Niin, niin. Ja musta tuntui, että ihmiset ei oikein ymmärtänyt, että se oli vaan niin kuin bendoveri periaatteessa, mutta mä sanoisin, että tämä uusi matsku on vähän semmoista New York HC. Okay. Havaittavissa ehkä tuommoisia Helmet Propane Biohazard-efektejä tai okay. jotain vaikutteita, että siinä missä on vähän muuttunut, vähän rankempaan suuntaan. No tosiaan Himi loppu 2015, niin menikö sulla kauan aikaa niin kuin sulatella semmoista, että nyt mä lähden täältä pois, koska Himi on kuitenkin äärimmäisen menestynyt kotimainen yhtyö, niin kai siinä kuitenkin jonkunnäköinen niin kuin ajattelutauko oli, että milloin aletaan. Että ei varmaan voi tehdä tuollaista päätöstä silleen, että huomenna mä en enää soita tuolla. Niin, ei. Kyllä mä, niin kuin, mä aloin miettiä sitä niin kuin vuosi ennen ensimmäisen kerran, että hetkin, että mutta sitten se niinku kypsy oikeastaan 2-3 kuukautta ennen sitä, niinku, sitä tammikuuta. Okay. Me oltiin, olikohan siinä Etelä-Amerikan rundia, varsinkin se viimeinen jenkkirundi, niin sen aikana alkoi tulla enemmän semmoisia fiiliksiä, että kyllä tämä nyt on tässä. Okay. Että kyllä siinä ehti, niinku, sanotaan 3 kuukautta ehti niinku miettiä tosi vakavasti. Ei se ollut vaan semmoinen, yhtäkkiä heräsi aamu, että nyt se oli tässä, että kyllä mä sitä ei niin kuin miettiä kuitenkin. Niin. Mutta sitten kun se päätös oli tehty ja tavasti ihan uusi vuosi oli se viimeinen keikka sitten. Joo. Mä tiesin silloin mä tiesin, että sen keikän jälkeen istun backerillä, että nyt tämä oli tässä. Tiesikö bändin jätkätkin jo siinä vaiheessa? En kertonut vielä siitä, että mä vielä niin kuin varmistelin omassa päässäni vielä sen kuukauden verran, että, okay. että mä varmasti olen tehnyt oikein niin päätöksen. Bändin jätkät ei tavallaan tiennyt, että ei, sä vuoden ajan mietit asiaa, vaan se tuli bändin jätkille kuitenkin juu, niin kuin suhteellisen puskien takaa, että juu. nyt riitti. Joo, kyllä se on. Että meillä oli semmoinen kokous, oli tota niin, oliko se tammikuun lopussa, missä piti puhua vähän niin kuin tulevasti sitten, mitä jatketaan, niin se oli... Päätin, että se oli ja muutenkin oli niin kuin hyvä hetki sanoa se, koska edellisen levyn sykli oli just loppunut. Niin, ja uusi oli alkamassa, niin se oli niin kuin perfekti hetki sanoa se ennen kuin siinä ehtii mitään jo niin kuin, buukkailemaan uusia keikkoja. Niin, tai, niin se on bändillekin niin, hyvä aika niin, sanoa, että niin, ne kerkee hommata uuden rumpali ja sitten miettiä asioita niin kuin tavallaan. Nimenomaan, bändin kannalta ideaali tilanne, vaikka vaikea tilanne onkin. Kyllä, nimenomaan. Se oli just semmoinen taitekohta, missä vanha sykli loppui ja uusi oli alkamassa. Niin se oli oikea hetki sanoa, ennen kuin bändi ehtii buukkaa mitään tai sopimaan mitään, niin se on tyhmä sitten jälkeenpäin alkaa perumaan jotain. Niin. Että se oli niin kuin hyvä hetki. No tosiaan Himihän on nyt loppuus, esimerkiksi nythän on siellä Juurikkalla lahdon näyttely Juu. Himiin liittyen, niin meinaatko käydä näyttelyn katsomassa? Niin, ja minkälaisilla fiiliksillä sä itse oot? Sä kuitenkin soitit siinä bändissä 16 vuotta. Niin, joo. Se on pitkä aika, se on kuitenkin ollut... Iso osa sun musiikillista elämää. Niin, ja iso osa elämääkin, niin. Että se oli semmoinen elämäntapa kuitenkin. Ja en päivääkään kadu, että on siinä soittanut. Se oli hieno bändi, hienoja biisejä ja tota, niin hieno aika oli... Suurimmassa osaksi hyviä aikoja, välillä oli huonompia aikoja, niin kuin kaikissa niin. bändissä tietenkin. Bändihan on vähän niin kuin perhe, että niin, tota, niin joskus tulee huonoja hetkiä, niistä vaan pitää keskustella ja niistä päästään yli ja noja. Mutta hieno aikaa se oli, mutta kyllä mä sen käyn totta kai katsomassa, Ville on hyvä ystävä ja noipaspäin. Käsittääkseni ne kuvat on vissiin nyt... Uusia kuvia, käsittääkseni. Mä en tiedä, onko kaikki, mutta ainakin Joo. jonkun verran on myöskin tätä viimeaikaista. Juu, mutta se, että kyllä mä sen käyn katsomassa tietenkin. Niin, niin. Minkälaisia muistoja sulla jäi niin kuin Himistä päällimmäisenä mieleen? Jäikö esimerkiksi joku keikka ylitse muiden, tai jäikö joku niin kuin semmoinen, jos mainitaan sana Him, niin tuleeko ekana mieleen joku asia siitä? Hyvä kysymys. Sen bändin aikana tapahtui paljon asioita. Tietenkin... Vaikea niin kuin nimetä mitään semmoista the-asiaa. Jotenkin pari iso keikkakokemusta on itselle. Henkilökohtaisesti me lämmiteltiin, tota, niin se otettiin Download-festivaalin päälavalla ennen Black Sabbathia. Joo. Niin se on tietenkin yksi semmoinen aika suuri hetki. Ja samoin oli toi, kun lämpättiin Metallicaa. Sen yhden pienen rundin tyngän, että me soitettiin Wembley Areenalla niiden kanssa ja Joo. Venäjällä oli joku iso stadikka. Se oli semmoinen, kun mä muistan yläasteelle joskus, kun sen aikaisen bändin kanssa tuli soiteltua Metallican kovereita. Niin kuin aika moni muukin on soittanut, niin
tuli mietiskeltyä, että hitsi olisi kiva joskus lämpää Metallicaa. Niin, ja sitten se tapahtui. Niin. Se on varmaan aika hullu joo, fiilis. Mä muistan, siellä on kuitenkin ollut suuri fanin tuohon Black Albumin asti. Ja noin, mä muistan vaan sen ekan keikan jälkeen, niin kyllä mä hiljennyn niin kuin backkärillä sen keikan jälkeen niin kuin mietiskeltyä, että hitsi, nyt se niin kuin tapahtui. Että tätä mä oon niin kuin aina niin kuin halunnut. Niin, niin. Että se oli semmoinen niin kuin suuri hetki ja niin kuin itselle tärkeä niin, juttu. No, mutta tietenkin muita isoja saavutuksia ja kivoja juttuja tietenkin se, että kun levy möi kultaa Jenkessä. No se on aika harvinaista. Onkohan se ainut kotimainen bändi? Onkohan Nightwishilla joku? Niin, en tiedä, mutta se oli ainakin itselle oli semmoinen, jotenkin semmoinen meritti. Niin. Että onhan se hieno myydä. Ja kuinka vaikea se on eurooppalaisena bändinä niin, edes päästä niille markkinoille, että se, että sä myyt siellä kultalevyn, niin se kyllä on aika kova juttu niin kuin ihan kelle tahansa eurooppalaiselle bändille. Kyllä. Tuo on kanssa tommoinen juttu, mitä ei niin kuin silloin, kun se tapahtui, ei sitä niin kuin silleen ajatellut. Niin. Että mä en ole koskaan alkanut soittaa sen takia, että mä saisin paljon rahaa tai paljon naisia, tai mä soitan sen takia, että mä oon muusikko ja rumpali. Niin. Ja rakastan soittaa rumpuja yli kaiken. Ja on ollut onnekas, että on saanut soittaa semmoisessa bändissä, jonka avulla on pystynyt maksamaan laskut. Niinpä, näinpä. Se varmaan monella on tavoitteena. Kyllä. Harvoin siihen kuitenkaan pääsee. Niin, se, että tota, niin, ei sitä silloin ajatellut, kun asioita tapahtui, niin kuin Saksankin ykkönen ja noin, niin sitä vaan pisti menemään, ei sitä niin kuin miettinyt silloin ollenkaan. Niin, että oli vaan muista, että siisti, kiva. Nyt tarkoittaa sitä, että tota, niin, seuraavalla rundilla tulee olla enemmän jengiä katsomassa. Se on niin, kiva. Niin. Mutta jälkeenpäin sitä on sitten niin miettinyt, että mitä sitten on tapahtunut. Niin tommosia sitä on niin miettinyt, että niin tosiaan, että kultaa tuli Jenkessä. Ja, että paljon hyviä asioita on tapahtunut. No miltä sun tulevaisuus näyttää, niin kuin sä nyt tuossa mainitit jo, niin sulla on jonkun verran noita rautoja tulellaansa tämän tauon jälkeen, mutta siis onko jostakin bändistä tarkoitus tehdä tavallaan aktiivisesti keikkaileva bändi, vai onko tarkoitus enemmän tehdä näitä studioprojekteja niin kuin jatkossa? Hallattarin kanssa oli, aluksi Juha sanoi, että hän ei, silloin kun oltiin perustamassa bändi, ennen kuin mentiin studioon, niin sanoi, että hän ei välttämättä halua rundaa tämän bändikaan ollenkaan, joo, että se oli aika kova. Kova aihe kyllä ja noin, ja eihän Juha soittanut, on hirveästi soittanut rundia myöskään sen Suorel Sannin sen viimeisimmän levyn tiimoiltakaan, kun ne oli kanssa aika läheisiä biisejä, ja sitten se, että kun, mutta sitten studiossa, kun oli äänittämässä rumpua, niin Juha oli mukana, ja se alkoi siinä miettiä puolisväestä, hitsi, että kyllä me voitaisiin ehkä sittenkin muutamia keikkoja soittaa, että katsotaan nyt, että mahdollisesti tuossa helmi-maaliskuussa yritetään ainakin jotain suomikeikkoa tehdä. Okay. Mutta sen tota, niin Weasel Deadin kanssa on tarkoitus sitten niin kuin oikeasti alkaa rundaan, kun se päivä joskus tulee sitten ensi vuonna niin, mahdollisesti. Ne on ensi vuoden projekteja niin, isolta osin vielä. Täytyy saada ekaksi levytyssopimus ja sitten levy ulos ja sen jälkeen, mutta ei missään nimessä ennen ensi vuotta tietenkään. Niin, niin. Okay. Hei, kiitoksia sulle, kun tulit ja tosiaan onnea tulevaisuuteen. Haluatko lopuksi sanoa jotakin TV-katselijoille viimeisinä viisaina kuuluisina sanoin? Eipä sitä muuta voi sanoa kuin, että hauskaa kesää kaikille ja kuunnelkaa Metallia.